Moi, moi. Joo, näet parvekkeelle. Mennään vaan. Ota tää tuolun mukaan. Ai! Mä menen koneelle. Joo. Mä menen istumaan. Mä juon kissakahvia. Ja kaikkihan tietävät, että se kahvi on tehty kissan paskasta. Joo. Mä menen koneelle. Joo, koneelle. Puha petikoille. Joo, luotti. Allepuu! Allepuu! Toimi! Allepuu, puhu! Puhu! Okei, hei, onpa hauska leikkiä tänään kanssa. Valitse toiminta. Hyvä peli. Mun lemppari. Vitus ei oo mikään lemppari. Nyt sä lennät yli laida. En vitus lennä. No sä sen teet. Aleksi! Perkele Aleksi. Vapata.